tehdään uppopaistettuja koipiräisiä. Tehdään siihen ensin ne kypsynnetään tuossa öljyssä. Sitten pistetään semmonen itse tehty taikina seos siihen ja upotetaan uudelleen tonne öljyyn. Lisukkeena pieni salaatti ja riisi. Mutta ei mitään, lähdetään kaata öljyä. Tosiaan tuo varmaan riittää, niin ei kaadeta enempää. Nyt tässä välissä sitten menee tekemään tuo kanoihin tuo rapea pinta sitten tuossa semmoisella jauhokananmunan sekoituksella. Katsotaan. Pari kananmunaa. Ensimmäinen. Toinen. Vähän piimää. Se käytetään loppuun toi. Käytetään vähän tuosta jämästä toi piimän tähän näin. Leipin jauhetta parin teelusikallista. Vähän suolaa. Vähän grillimiksiä. 3/10 mieto. Noin. Sitten vähän vehnäjauhoa. 1, 2, 3, 4 ja 5. Ja sitten sekoitus ja sitten katsotaan millainen koostumus siitä tulee. Joo. Nyt alkaa olla aika tommonen sopiva. Sopiva tuo koostumus. Siinä on ensimmäinen. Siinä se tulee pikkuhiljaa. Se esityksemme tää nyt tää meidän kana tässä. No niin. Aloitellaan pikkuhiljaa. Pistetään tää ensimmäinen kana tänne. Katsotaan. Olisiko se pitänyt olla vähän paksumpi, mutta en usko. Noin. Tehdään yksi kerralla. Sen parempi, mitä vähemmän noita tulee, noita rämmäleitä tonne. Aika helkutti hyvältä näyttää. Oi, kääntö.
tämmöstä voisi testata vielä parin banaania. Elikkä meidän banaanit vielä tonne. No niin, siinä on meidän uppopaistetut kanankoivet ja meidän banaanit. Siinä on meidän jälkiruoka, uppopaistettuja banaaneja. Nyt mennään sitten tekemään annos ja mennään syömään. Oikein hyvän näköinen tää meidän annos. Siinä meidän rapea kanaa ja vähän koleslaavia, vähän salaattia, riisiä, missä on vähän broilerin maustetta ja makeata chilikastiketta. Kyllä kelpaa. Oikein hyvä tää kana. Mehukas. Nam. Saa sitten vähän parempaa aikaiseksi, kun tekee vähän paksumpaa tosta kastikkeet, mitä mä tein. Niin. Mut siinä oli kyllä oikein hyvä. Jodii, sit on nää meidän banaanit tässä vielä. Maistellaan nää vielä naamarini. Ja sitten toi, tässä olisi hyvä vielä olla joku semmonen suklaapinta vielä päällä tai joku tämmönen kinuski tai joku. Mamme. Lähetään maistamaan, niin Teemu saa ton toisen tosta. Ui. Oi vitsi, et on hyvä. Nyt on hyvä. Oi vitsi, että on hyvä. Ehdottomasti hei, pistäkää testiä tän banaani. Tosiaan vähän enemmän jauhoja vielä, niin hyvä tulee. Mut ei mitään hei, näihin kuvia tunnelmiin. Se on moro.